joo, päivää, päivää. Nyt on lähdetty tuota harrastamaan sitä ihteen. Viime viikko meni tosiaan hallihommilla tuossa. Ja alkaa olla sen verran tien varressa jo puita. Sain lähteä taipaleen. Kävin minä jo maanantai-iltana 3 reissua vetäessä, vaan ei ollut kameran matkassa muistanut ottaa. Se oli sen verran vähän loman jälkimaininkeja, että ei ollut ihan niin semmoista rutiininomaista sitten töihin lähtö. Jäi tämä tärkein matkasta. Joo, niin silloin maanantaina tosiaan kävin reissussa, niin siinä tuli pikku teknisiä ongelmia ja kuormaa tein aamuvuorolle valmiiksi, niin oli kuormattajan aikana moottori vikavalo syttynyt palaamaan ja minä sitä sammuttelin ja minä, että oliko se joku vaan hämminki vai ei, se pysyi vaan se moottorin vika ainakin aktiivisena. No sitten lähdin ajamaan metästä hiljalleen, kun ei mistään mikään vuotanut eikä haissu polttoaineet eikä öljyt eikä mitkään. Ja lämmöt oli normaalit ja lähdin ajamaan sitten hallille metästä, niin kuuntelin, että flektisen hurraa kyllä koko ajan. No sehän sitten selvitin netistä googlettelemalla, kun kahtoo, niin sieltä löytyy vikakoodit. Niin sehän selvisi, että se oli tuo flektisen. Oliko se niinkö pyörimisnopeusanturi? Oli se vikakoodi, oliko se EMS 1320, kun se oli se vikakoodi. Niin. No sehän Kaanialle ajettiin, sit ajautui luulla jo sitten, niin sieltä oli laakerin löysän flektiltä. Ei alettu edes tuota koppia kippaamaan. Oli kyllä vähän tuuria, että se ei löysännyt koko laitos tuolta. Sehän olisi hajottanut kaikki. Kun se ei äännä mitenkään. Niin. Että kyllä se pystyy ajamaan pari tuntia. No sehän oli vaihtaneet sitten koko systeemi sinne uuden. Tänä aamuna, nyt keskiviikko aamuna, sitten hakin sieltä pois tämän auton ja oli lähtenyt takaisin ajamaan, no se sitten uudestaan moottorin vikavalokoodi. Ja no sitten antoi vikakoodi. Vikakoodi antoi tuolle Ilmastoonille ja no ne oli Kaanialta sanonut, että ei muuta kuin ajaakaan ja ajakkaa, että se tuossa varmaan johtosarja on vain ottanut vähän osumaa tai jotta, mutta en minä tiedä, kyllä tämä viileältä puhaltaa jollain lailla, että ei tämä on niin ihan kokonaan finitto osa. Se pompura, että ei tukehu kuitenkaan tänne nyt. Mutta se semmonen oli se alakuviikko. Ja se oli nyt käsky, että maanantaina aamulla mennä tuonne luulle, jos Kaanialla ne kahtoo sitten siellä että mikä se on se hämminki tuolla. Sai heti 7 ajan maanantaa aamulle. Ne vilikasee sen sitten.
No semmonen oli se alkuviikko. Joo, sehän on tosiaan kesäloma on lusittu jo. Niin kuin sanoin siinä viikonlopun edellisellä videolla, että ajellessa vähän tarinoja kesäloman reissusta, niin se ei mennyt ihan niin kuin Strömsössä se eka viikko, kun on. Audi rupesi värkkäämään öljynpaineita ja lähdin ajamaan tuonne Ouluun. Matarengista Ouluun lähdin ajamaan. Lähdin öljynpaineita herjaamaan ja no siinä oli öljynvaihton väliä alkoi olla täällä, oliko siinä 100 ylikin. Minä se on vaan niin liruksin mennyt öljyt. Ja minä rupesin sitten soittelemaan ja kyselemään silloin matkalla tuossa, että missä öljynvaihto. Ja se on heinäkuun eka viikkohan, se oli silloin maanantai. No se sinne tietää kesälomaan aikana. Soitin kun minä Tornio, Keminmaa, Kemi, Simo, Haukiputaalle, Ouluun, niin minä vissiin lopulle 30 paikkaa soitin, niin ei minnekään öljynvaihtoa. No minä sitten hoksin, että no kaveri se asuu Haukiputaalla, se on autoasentaja, niin sille soitin, että ei muuta kuin käy hakemassa öljytä filteritä vaihdetaan hänen tallissa, että tällä on nosturi siinä. Öljyt vaihdettiin ja se loppui se öljynpaineen herjaaminen. Ja saattoi tietenkin vaikuttaa osaksi se, että mulla X1R oli siellä seassa, niin se alkoi mennäkö se niin liruksi se öljy sitten, että alkaa kilometrit olla täällä. Niin, otetaan vähän vesihörppyä. Niin se loppu se öljynpaineen herjaaminen siihen, kun vaihdettiin tuoreet öljyt, minä panin sitten laitoin sitten jäykemmät öljyt siihen pykälään jäykemmät, kun ne aikaisemmin oli 10-40, kun se oli, minä panin 10-50, vai mitkä ne oli, niin uudet öljyt tässä lämpimänä on vähän jäykempää, niin koska se nyt pelittelisi. Niin Me vaihdettiin ne öljyt siinä ja sitten minä kaverille vaan sanoin minä, että laturi alkaa vissiin olla finaalissa, että kun se vinkkuu, kun starttaa aina. Kun se hallissa tarttasi sitten, niin kun se vinkkuu niin kovasti, että laturi taitaa olla sekö tuossa. Kun se kaveri rupeaa sitten kahtomaan siinä, kun konepelteli auki, että ei se laturi ole, että tuuppa katoo mikä täällä on. Hämminkinä, niin se oli sitten se kiristäjä, käyttöhihnan kiristäjä oli purkautunut ja sehän oli vinottaa siinä hihnan päällä. Ja no ei, se oli sitten losoittelemaan ja soitin sinne autohuolto Lohilahteen tuonne Ouluun Ruskoon ja suoraan, kun se kaveri sitä suositteli. Niin, no sinnehän pääsin heti ja ne laittoi pojat sen sillä kuntoon sitten ja me lähdettiin välipojan autolla ajamaan tuonne etelään. Semmonen oli kesäloman aloitushomma. Ei siinä. Ei ajettu Helsingin Tampereelle ja tehtiin auto siinä oli. No ehkä ne oli jonkun verran se halvempi oli parkki siinä, pitkä akasparkki. Tampereelle jätettiin henkilöautolle auto, josta junalla mentiin saatiin halavat liput niin Helsinkiin ja jostain suoraan saatiin käveltiin sitten rautatieasemalta Katajanokalle viikkariterminaaliin, niin siinä vähän aikaa
parin kaljan verran, kun siinä saa ootella terminaalissa, niin tää lähti Tallinnan laiva silloin tiistai-iltana sitten tuon. Yö oltiin siinä laivassa, kun että ei jää Helsinkiin yö. On perkeleen kalliita hotelliyöt Helsingissä kesäaikaan. Niin, niin. Eihän se ollut se Tallinnan kommentti. Niin, että jos me olisi jääty Helsinkiin hotelliin yöksi, niin se olisi ollut toista 100 euroa se hotelliyö. Ja me oltiin kuitenkin illalla niin myöhään siellä, niin siinä olisi aamulla heti eka lautalla menty Tallinnaa yli, niin muutaman tunnin takia, niin toista 100 euroa maksaa muutaman tunnin pakkuun paikasta. Niin. Ja aamulla sitten olisi kuitenkin laiva ollut 72 euroa kahdelta hengeltä tuonne Tallinnaan. Niin. Katsottiin sitten Pirullessa, että mitä se maksaa, jos nyt illalla mennään ja Tallinna, että nukutaan laivassa se yö. Sillä viimeisellä lähellä lähettiin. No ei se helvetti ollut siinä ikkunattomassa hytissä, kun oliko se 72 ja 80, kun se oli se hytti, niin me saatiin majapaikka sillä seuraavan päivän Tallinnan pelkän lauttamaksuhinnolla, niin saatiin olla yö ja kyyti vielä samaan rahaan. No ei siinä. Aamulla sitä oltiin Tallinnassa sitten keskiviikkoaamuna ja ikinä ennen ole käynyt siinä, niin sehän meni vähän niin kuin katellessa ja Google Mapsia selatessa, että miten sitä päästään ja minne pääsee milläkin. Kierreltiin siinä niitä kauppakeskuksia ja vanhassa kaupungissa sitä tietenkin käytiin ja käppäiltiin ympäri kaupunkia, syömässä käytiin ja muutamia kaljoja juottiin, ei niin kuin koko viikolla oikeastaan, niin törpätelty yhtä, että ihan vaan se, että jalakoja kun leppuutettiin, niin pysäyttiin johonkin kaljan leivoihin. On se kyllä, se on hieno kaupunki, ei sitä pääse mihinkään, kun se on. Ei se ole niinku Helsinki, että siinä kun kävelee niitä katuja myöten siinä niinku, missä niinku normaalisti turistit liikkuu, niin tietenkin että mennään niin syrjempi kaupunki osin, siellä ei sitä saattaa tiedä minkälaista porukkaa siellä on, mutta siinä niinku keskusta-alueella niin ei se ole niinku Helsingissä, että siellä satana juoppoja ja narkkeja pyörii joka nurkilla ja ihan vajaan 3 päivän aikana niin yksi sammunut puistonpenkillä nähtiin. Ja sitten linja-autossa, tai paikallisliikenteen autossa, kun tultiin sieltä teletornista, niin käytiin siellä, niin. Siinä oli muutamia 3 äijää, kun siinä istui siinä ryhmäpenkillä, niin pikkukalli jossain vai. Nekin oli varmaan semmosia, että ne oli ihan työläisäjiä, että ne oli vaan pikkukoumat ottaneet luvalla siinä. Niin, ei siinä. Vanha Tallinna käveltiin siinä niitä katuja ympäriinsä ja komiataan sieltä on maisemat, kun menee kahtelemaan niin näköalaa paikalle. Ja joo, mitähän siinä muuta käytiin silloin samalle päivälle. Näinpä se oli enempistä oikeastaan niitä kauppakeskuksia kierreltiin, katseltiin. Siinä ihmeen hyvät alennusmyynnit oli joka paikassa. Niin katseltiin siinä. Meihän siellä niin kuin hintatasohan siellä ei sillä loppuun ole niin kuin ruoka ja vaatteet ja tuommoiset. Niin sehän ei paljon halvempi ole kuin Suomessa. Ei niin kuin kannata sen takia sinne lähteä reissua tekemään, että ainakin merkkivaatteita on tuommoisia, niin ihan samassa hintaluokissa kuin Suomessa. Ruoka, mitä katseltiin kaupoissa, niin ei ollut hirveitä hintaeroja nyt siellä. Siellä, että se alkomaho olihan se on halappaa siellä, että
käyttiin siinä mikähän Tarmon lähikauppa se olikaan, niin no niin ihmeellisiä ne Viron sanat, että ei ne jää mieleen. Siinä katseltiin niitä viinojen hintoja, niin 24 päkki alekokkia oli kolmoskalia, niin 16,90 oli siinä ruokakaupassa. Ja se on niin melkein puolen hinta. Niin. Sitten ostin kaverille öljyvaihtopalaa 2-litrasen Saarenmaa pullon siitä. Oliko se 40, kun ne on 60, kumpi se 40 se taisi olla. 18,90 oli. Carlsbergin tuo sixpack kaljaa puolen litran tölökkejä, niin 7,40 oli. Sitten niinku tuommoisen just joku kolomion leipiä ja tuommoisia. Mä tos otettu sun hotellihuoneeseen matkaan tuota. Kolomio leipää semmoista pikkuna posteltavaa. Ne ei oli perkele 4 euroa jonkun matkaan. Kolomio leivät. Aika arvokasta oli se ruoka, se oli vähän niinku kyllä yllätys sille. Mutta liikkuminen siellä on niinku paikka, niillä busseilla kun ajelee siellä, niin nää ei maksa mitään, että se on. Kun sinne mennään niinku kortilla pystyy maksamaan. Menneen bussiin, niin pankkikortilla pystyy maksamaan. Ja se on se ensimmäinen maksu. Ensimmäisen kerran kun piippaat siihen korttiin, niin se velottaa niin yhden tunnin lipun. Yhden tunnin saat ajan niin sillä. Ja sitten seuraavan kerran, jos toisen kerran samalle päivälle piippaat sitä kortilla sitä, että menet vaikka 1,5 tunnin päästä hyppäät bussiin, niin se vaihtaa automaattisesti päivälippuun. Eli sulle ei maksa se koko päivän matkustaminen, kun oliko se 5 euroa vai 5,5 euroa, kun se tuli hintaa sille, jos 2 kertaa käytit niin korttia siinä lukiassa, niin kulkeminen siinä oli siinä mielessä halappaa. Sitten meillä on torstai päivähän se oli, niin aamupalalla käytiin ja niin on se hotellihan oli ihan keskustassa pääkadun kuppeissa, että siinä oli vaan niinku yksi eri hotelli oli niinku siinä, oliko se joku, ei se Radisson Blue ollut, se oli joku Blue se oli kuitenkin, mutta se oli niinku siinä pääkadun laidassa, niin se oli sen takana vähän niinku sisäpihalla meillä se hotelli, mikä hotelli se paikka, niin se oli ihan vasta remontoitu hotelli ja siellä oli hotellihuoneessa oli semmoinen irrallinen keittolevy, oli mikroaaltouuni, oli kyllä kahvinkeitin, veenkeitin, leivänpaahi, semmoinen minikeittiö. Että pystyi itse valmistamaan ruokaa hotellihuoneessa. Niin. No sehän oli se hotelli jo semmonen, kun me oltiin jo. Me aamulla silloin 6 jälkeen oltiin Tallinnassa. Silloin kun mentiin silloin keskiviikkoa aamuna sinne. Niin. No me siinä käveltiin. Se vajaa 3 tuntia ympäri kaupunkia laukkujen kanssa. Ja istuttiin kahvilossa ja juottiin kahvia siinä ja googleteltiin ja selattiin, että mitä sitä on tarjontaa. Ja no mä mentiin siihen hotelliin sitten 9 aikaa aamulla. Kyllä kello 15 oli alkoi oikeasti se varraus. Niin ei sehän tyttö sano, mikä oli, Poliinahan se oli nimeltä, se Respan tyttö siinä. Että onnistuiko jättää tuota laukut tänne, että meillä alkaa tänään varraus. Että ei, että heillä on vapaata tässä on, että huone on niin valmiina. Teille, että ei muuta kuin ottakaa, täyttäkää saapumisilmoitus tuosta ja se antoi huonekortit sitten ja saatiin heti huone, niin se oli tosiaan se hotellin hinta, niin montako 3 yötähän me oltiin siinä, se oli 100
Miten se oli? Oliko se 133 euroa? Jotta sitä luokkaa. Se oli 1550 ruunua. Se kuitenkin oli ruunussa. Sen minä muistan, kun varasin sen ruunun. Näkyy mulla tuolla Bookingissa sen hintan. Ei pahaa hinta ihan keskustassa. Siitä ei ollut semmoista normaalia automiehen kävelynopeutta, niin reilu 10 minuuttia oli satamassa. Ei sen kauempana ollut satamasta. No kuitenkin silloin torstaina niin hyökättiin sitten ensitöikseen niin bussiasemalle siitä ja lähdettiin sinne teletorniin. Teletorni, mikä on niinku se on niinku Viron kansallismuistomerkki, ja se on kun ne pääsi Neuvostoliitosta eroon. Ja niin se on jäänyt niille semmoiseksi muistomerkiksi. Usain Pitäisikö mulla tuo ihan kahto tuo Teletorn. Tää on tietenkin niin kenttä justiinsa huonona, että ei sen pelillä puhelin. Wikipediasta niin ei hirveästi valehtele. Ja Tallinnan televisiotorni. Tallinnan televisiotorni, virallisesti Tallinna Teletorna, on televisiotorni Piritan esikaupunkialueen korkeimmalla kohdalla Viron pääkaupungissa Tallinnassa. En ala tuosta tornin historiasta sen kummempaa. Se on 75 vuonna muurattu peruskivi. Ensimmäinen televisiosignaali lähetettiin joulukuussa 79. Ja virallisesti se valmistui heinäkuussa 80, jotta se saatiin avatuksi Moskovan kesäolympialaisiin 1980. Purjehduskisoon. Se silloin ollut vielä vähän keskieräinen. Tornin korkeus on 314 metriä ja Pohjois-Euroopan korkein avoin näköalatasanne ja ravintola. Ja se oli se näköalatasanne ja se kahvila, niin saa 75 metrin korkeus. Me käytiin sieltä kahvila siellä ja kahtelemassa siellä näköalatasanteella, niin komiat sieltä oli näköalat näköalat siitä. No sitten vähän speksejä tuosta rungosta, niin teräsbetonirungon liukuvalun rakentamiseen käytettiin 17,500 tonnia betonia, 330 kilometriä raudoitusterästä. Aika jykevä laitos se on. Tornin kokonaispaino on 20 000 tonnia ja sen perustukset on 8,5 metrin syvyydessä. No sitten se on välillä kiinni ollut 2007-2012, kun se on ollut niin huonossa kunnossa, niin ne on pitänyt vähän viksata sitä, kun hätäpoistumisteita ja mitä siitä kaikkea oli puuttunut. Niin sen Helsingistäkin näkee kirkkaalla säällä figuurin siitä tornista, että se on niin iso siinä. Minä paljon kahtelen paljon sen historiaa hommaa. Eli muistaakseni tässä sanotaan Wikipediasta 13 euroa on sisään päässyt aikuisilta, mutta minun mielestä se oli 17 euroa. Ja tuossa tämä historia. Tornin edustalla on muistomerkki vuoden 1991 elokuun 20. päivän, eli Neuvostoliiton vallankaappausyrityksen päivänä, jolloin ihmisketju asettui puolustamaan tornia puna-armeijan panssarivaunuja ja joukkoja vastaan Viron itsenäistymisprosessissa. Televisiotornilla on siten virolaisille suuri symbolinen merkitys. Siinä vähän taustoja siitä tornista. Niin jos Tallinnassa käypi siellä, niin kannattaa ehdottomasti käydä. On massiivinen on toloppa. Mulla on sieltä videoita ja kuvia, niin minäpä laitan tuohon niitä.
Saa 70 metrin korkeudella täällä Tallinnan teletornissa. Siinä on vanha neuvosto aikaista lähiö. Tämä on rakennettu tuota. Jäädävaijeri tuossa. Moskovan olympialaisia sen varten. Ja sitten kun Viro itsenäistyi, niin nehän oli koko Viron kansan ringissä tämän tornin ympärille, etteivät venäläiset tule tuhoamaan tätä. Tämä on semmoinen itsenäisen voi symboli tämä teletorni. Tuolla on sataamat sitten. Pääheijastaikku. Niin. Suosittelen kovasti. Ja siinä nähtiin sitten bussilla, kun ajettiin, niin monta muutakin semmoista paikkaa, mitkä vaikutti mielenkiintoisilta. Niin pitää melkein lähtee vielä ihan osiosta tehen käymään siellä ja käydä kahtelemassa. Sitten se merimuseo on kuulemma siinä, mikä on siinä, onko se sataman kuppessa, niin se on ihan nähtävä arvoinen paikka. Ja niin, lähtee käymään vielä siellä. Oli kyllä niin valtava positiivinen yllätys se kaupunki itselle. Eipä sillä oikein tää laittaa, jos siinä mulla puhelimella niitä on videopätkiä vaikka. No on sieltä vanhasta kaupungistakin on videopätkiä, niin pitää laitella siitäkin. Tää oli semmoinen kakkosen mäki. Oh, hienon näköisiä on talot täällä. Tuolla on joku tapuli, mikä tuolla. Kupaarista tehty. On nykyaikainen, on levyjarrut ja kaikki. Niin. Semmonen oli Tallinnan reissu. Perjantai aamuna tultiin eka laivalla yli sieltä, oliko se Tallinkin Megastar, eli se uusi laiva. Ja no se lähti paljon, puoli tuntia kun lähti myöhässä. Se oli joku tekninen vika oli. Niin. Mä nyt tulla vähän kiire Helsingin päässä sitten. Meillä piti junnaa sitten kereitä. No sehän menee Jätkäsaareen tuo Megastar sitten. Niin sehän piti sieltä ratikalla sitten vielä hurruutella tuonne rautatieasemalle Helsingissä. Päästään junnaan ja sitten me mentiin
junalla Tampereelle ja Pajalassa on nyt itse asiassa. Niin, Tampereelle ja henkilöautoon ja ihan kylmiltään puhuteltiin vain alahärmää suoraan nyt driftingikisoihin. Sinne kerettiin mennä, kun ne oli ne lajittelut, nehän, en muista miten se alkoi, mutta ne kerran ne lajittelut alkaa ja ne oli kerran jo muutama auto ajia siinä. Niin. Mutta kerettiin melkein kahtossa lajitteluhomma kokonaan siinä. Ja vettähän se tuli kaatamalla siellä. Silloin illalla sehän meni luikasteluksi se kisa. Vähän se kerkesi vissiin kuivua silloin. Toisella lajittelukierroksella se rata. Ja sehän oli tosiaan se majoituksen hommaaminenkin, niin että mistä se majoitus saadaan, kun Seinäjoella oli tangomarkkinat just samaan aikaan, niin ei mistään kämppää sitten. No Evijärveltä sitten Keltaisen Kaanion kollegalta niin kyseli, että mistä kannattaa kysyä, niin se sanoi, että kysy Lappajärveltä kannattaa katsoa sitä, mikä kivitippuhotellihan se on. Ja sinne ei yleensä Härmä Seinäjoki nuo varaukset ole yltänyt. No sieltähän me saatiin hotellihuone. Niin 53 kilometriä matka sinne, mutta se oli sama matka kuin Piitteossa sille. Driftingin kisossa kun oltiin. Vähän saatanaa epävehkeet. Niin, sieltä sitten yö oltiin siellä ja no siinäkin oli sitten yhdenlainen episodi siinä kivitipussa. Tuleeko jotain auttaa? Niin, kivitipussa kun me saatiin ja missään Parkanossa, vaan missään me oltiin menossa silloin Härmää kohti. Tämä ei kereitä kyllä missään nimeä. Kyllä 10 asti oli se respa auki. Tai se sanoi, kun se akka siellä, että heillä kun 10 asti auki. Mä ajattelin, että ei me kyllä siihen kereitä millään. Se oli 10:30 aikaa oltiin sitten siellä hotellin pihalla. Ja hiljasta oli sinne etupihan puolella, kun sovitti tapana ne takapuolelle, siinä on postilaatikko ja yö sisään käynti, niin. Ne ovikortit, että päässään sinne hotellihuoneeseen. Mettiin sinne, no siellä oli 2 muutahin jatkia tullut driftingkissosta, että ei oo kortteja sille. Että no voi perkeli. Ei kun soittelemaan. Aikana mietittiin siinä ja respaa soitettiin, ei vasta, ei mikään numero, mikä on hotellinen. Minä sitten siihen soitin sen vartijateliikkeen numero sitten, kun siinä oli lappu, että poikkeustilanteessa niin voi soittaa myös vartijateliikkeeseen. Minä soitin siihen vartijateliikkeeseen. Jatkaa vastaa sille ja minä sitten sanoin, että mikä se on tilanne. Se levitti, että ei ole ovikortteja, vaikka oli luvattu. Sitten hän alkaa selvittelemään, että hän alkaa soittelemaan numeroita, mitä tietää, yhteystietoja siihen hotelliin ja niihin työntekijöihin. No ei siinä mitään, me alettiin kiertämään sitä hotellia ja mentiin sitten etupihalle takaisin. No sieltä tuli 2 naista sitten matkalaukkujen kanssa, niillä oli kans driftin kamppeet. Mä ajattelin, että nämäkin on vissiin vasta tulossa tänne hotelliin. Tyttäret käveli suoraan pääovesta sisään. Minä sanoin, ei helvetti, täällä kun on ovet auki, ei kun perässä sinne. Jätkä hymyilee respassa oikein levyästi ja tervetuloa. Minä sanoin, kiitoksia. Se levitin sillekin se homma sitten, että miten oli sovittu se huonekorttien jättäminen. Se nauroi, että ei, että kukaan se semmoista on sanonut, että 10:ltä loppuun menee jo ovet kiinni. Minä sanoin, mulle sanottiin iltapäivällä, kun minä saatiin tänne, että 10:ltä lähtee respasta henkilökunta pois. Että ei herranen aika, että perjantai-iltana menee
10 keittiö kiinni ja ravintola on 11 asti auki. Ja he on vielä senkin jälkeen täällä respassa. Minä ajattelin, että no, siinä on vissiin, että onko se joku kesäviikari ollut sitten hommissa, vaan sepä ei osannut sanoa, että kuka se sanoi, että kun oli naisia niin paljon päivällä töissä. No saatiin kuitenkin kortteri sieltä ja oli hyvä, siisti. Oli kyllä positiivinen yllätys. Minä muistan, kun mummo ja pappa on puhunut joskus sille 90-luvulla, kun on kivitipussa käännetty. Meillä oli vähän oli semmoiset, ei oikeastaan minkäänlaisia odotuksia ollut sen majoituksen suhteen, kun se oli vielä kaiken lisäksi niin halapakin. Eihän maksanut paljon mittaa kahdelta yöltä ja aamupaloinen päivinen. Niin. Miten täällä on? Ei ne ole raapineet asfalttia tätä pohjaa. Se oli kyllä positiivinen. Vielä oli vastakatso oli korjattu sekin, siinäkin hotellissa se huone. Vessa oli kyllä ihan uusi. Tämä vessasuihku oli ihan uusi. Se huone oli kyllä siisti ja hyvät sängit. Ei, siinä päästiin yön vanhaksi. Ja lauantaa päivähän se katseltiin driftikikisoa ja kaavio ajot sitten. Ja sehän meni ilta, mitä se olisi ollut. 7. Jälkeen 7:00 taidettiin lähteä sieltä. Ja yllättävän hyvin pääsi sieltä lähtemään tuonne Kokkolaan suuntaan, kun lähdetäänkö me tuonne tuon. Ajetaanko me niinkö tuosta Kairan läpi sieltä, minne se menee niinkö yli, tai miten se sanotaan Oulusta, kun lähdettiin aina, niin sanottiin, että Ylivieskan kautta. Ei lähdetty sieltä, lähdettiin Kokkolan kautta ajamaan, että kun se ilta myöhä kuitenkin, niin siellä on jotta pareja kuitenkin auki, että saa kahvilla käydä välillä. Ja Purasevassa Jottarin ratatietä sitten ajettiin Ouluun ja siihen jäi yöksi sitten. Ja se sunnuntaa päivä sitten äimisteli Oulussa ja maanantaa aamuna kävi hakkeen aatosten korjaamolta. Semmonen oli se kesäloma eka viikko. Toisen viikon en tehnyt, en kerta kaikkia yhtään mitään, että oli vain tuota kotosulla makkailin. Televisiolla se vahtasi. En mitään muuta tehnyt. Sitten kolmannella viikolla lähi Ouluun. Isännän luona oli muutama yö ja sitten Koolismaan suuntaan ajeli. Mutsin luona oli. Sitten oli se kolmannen, neljännen viikon välisen viikon lopu. Rukaalla oli 2 yötä hotellissa. Ja seuraavan viikon sitten Kuusamossa oli. Sitten silloin viimeisen viikon tuota torstaako se oli, kun minä ajelin takaisin kotiin. Semmonen se oli tuota kesän lomaa. Ensimmäinen oikea pitkä kuukauden kesäloma, niin kyllä se vaan perkele lyhyeksi kävi. Olis se saanut jonkun viikon olla vielä pitemmin. No joo, vaan eipä siinä. Minä menen tuohon junosuhantoon ja sinne ovat murusketta ajanneet alakuviikon Mehtätielle ja laittaneet sitä, kun se oli koneella mäskänneet tietenkin sen, niin lähteä koeponnistamaan. Se kuulosti, että teille piti käydä nupilla ensin kahtomassa, että saa varmuuden siitä, että missä kunnossa se tie oli. Sanonut se tien korjaaja, että mielellään autolla käydä ensin kahtomassa. Niin minä palautan lattauksen tuon kameran ja mikrofonin, niin saavi vähän lastaa videoa ja kuvata. Mulla jäi itse asiassa tuo ohtapanta jää kotiin. Ei se ollut mulla täällä
tunne. Kun kameralla on kusattunut, kun tissiliivikamera se on tuossa, mutta tuota. On se onneksi mulla tuo magneettijalusta, se on nyt magneettijalustalla mulla tuossa pöydän päällä tuo kamera. Saavi kuten jotenkin kiinni tuo. Kameran. No, minä palautan lattautumaan nämä laitokset. Katsellaan mä tuolla metsäsiimeksessä lisää. No joo, ei saanut tuonne kylkeen kiinni tätä kameraa, meni tuosta tuo pulma sai jo lukitus ruuvilta, jengat meni jo sinne muovilla pyykkä. Käsissä piettyä tätä. Minä kävin jo nuppikurman tältä koeponnistamassa ja näin eka, että minä juonnan koko kuorman vai ei, helvetti, on 2 kilometriä pitkä tämä tie. Hias kun helvetti tulla tuota nuppikuormallakin täältä. Kyllä minä vähän kahtelin menneen tulle, että pitäis se sujua kärryn kyllä näistä mutkista. Tiukin paikka vaikuttaa, että se on tosta kun ylätieltä lähtee, niin siinä on tuo puomin toloppa on siinä pusikon sisässä ja vähän takahankaan lähtee vielä. Kääntyy sinne mehtään se tie. No hyvin se tuli, kun kierretti, otti kaikki löysät pois ja kierretteli kunnolla. Tulipa on kuitenkin nuppikuormalla testattua tämä tie. Siinä muutamia tuossa semmoisia kohtia oli tuota, missä pitää kärryn kanssa sitten aika reilusti keulalla kierrättää, niin helpompi on kuin pelkällä nuppikuormalla kokkele, että jos se sattuu painattamaan siihen, niin ei tarvi kuin nuppikuorma purkaa, vai ei ihan kovalta nuo tuntuu. Eikä varmaan tarvi kärryn kanssa kierrättää niin paljon. Mitä minä tulin jäädä kierrätin, mutta otin semmoisen ikään tuplasti varmat päälle. Kovaa tämä sillä on tämä tienpinta tässä, mutta se on tuolla peremmällä sitten, kun koneen miehet tietävät, niin vehtakoneet eivät ne vetää sitä päin pysty purkamaan. Laskenneet sen tien vaan siellä on nyt. Onkohan se 0,70 vaan mitä hän on ajaneet siihen. Ihan louhetta siihen pinojen kohdalle. Niin, jospa se kattaisi. Mutta kaatosatteella nyt se on ihan sata varmaa siitä, että tänne ei kannata tulla, että me mennään niin liukkaaksi tämä pinta. Ja sillä on sitten se särkkyy. No joo, minä vaan jäljen tuonne pinolle, niin tuota ei tämä ole tämän kummempaan. Tämä meneminen, niin ei tässä ole tuota semmosia kontenttimutkia ollenkaan. Katsotaanko kuormaa ääniä. No joo, aletaanpa tuota kokkelemaan. Tää kahtoo vielä mulla tuosta. Tuo. No niin, eipä siinä ollutkaan tuota. Kokkeilema, miltä se tuntuu tuota kuorman tekoon. Otetaan tätä vähän ylempää, niin ei lähde pyörimään. Maanantaina meni vähän niinkä vipuja opetellessa, ei oikein loman jälkeen, niin meinannut istahella kouraa.
Ja sitten kun eri kouraa, tarkkakorvasimmat varmaan huomasivat heti alussa. Ja tuota, nyt se on. Eri koura paikalla. Meille tuli tuota 19-vuosimallin nosturi käytetty. Ja siinä oli, se oli niinku kaatuneesta autosta oli se nosturi, ehjä nosturi se, mutta siinä oli sitä pientä sähköhommaa ja hydraulikkahommaa ja vähän valopalakin oikasua ja muuta. Ja mä ajattelin, se kuitenkin taitaa, että se jäävi seisomaan nyt joksikin viikoksi varmaan se nosturi, niin otin siitä sitten tämän kooren. Tämä on nelikolmanen. Nelikolmanen on tämän 20-vuosimallin koora. Ja siitä se vanha 5-3, mikä tässä oli paikalla, niin tuota. Se on hallissa nyt tuota puslitettuna ja siihen perjantaina, kun siihen tilattiin, joten torstaina, kun se oli viime viikolla, niin no tiivisteet sylinterille sitten. Se menee sitten se 5-3 koura siihen uuteen käytettyyn. Minä jotenkin tykkään ennemmin tällä pikkukooralla. Pikkukooralla tehdään, se tulee paljon. Paljon tuota siistimmät ja visummat nivut tulee. Tällä on jotenkin niin paljon vaan helpompi asetella. Asetella, tehdään sitä pikkutarkkaa, tyhjän päivästä työtä. Niin sanottu hipistely. Mitä on joskus kuunnellut, niin sitä on sitä koulukuntaa, että kun moni ei tykkää tästä. Eli kolmosesta tuon profiilin takia. Minä tiedän, että minä ainakin itse tykkään tästä näillä aikana. Ja aikana, kun tämä tuli silloin kooro, niin vähän aikaa ajan tämmöisellä kooralla. Niin se kyllä oli heti mieleen. Ei ottaa täältä, niin ei lähde sorkuun mun sopii. On aika on semmonen nihkeä oloinen ilmi. Minä tuossa vielä näet kouranletkun vaiho ennen kuin ollaan tekemään kormaa. Enkä kerkäsin jo tuota kameran viritellä. Pommi, niin en ole alkanut enää irrottelemaan, että olisi kuvannut. Sen niin siinä vähän lämmin tuliko tuossa servin takana touhusi. Joo, tämä ei kilise ja kolise tämä koira, niin kuin se ennen. Siinä vanhassa oli nuo letkusuoja, nuo, mitkä on nuo rauvat tuossa kääntäjässä. Niin tuota. Mä en tiedä, oliko tämä jengat hajotettu, vaan mikä se oli, että pystynyt kiristämään niitä rautoja siitä. Ne vähän räläkättiin. Joo, siellä tuli kysymyksissä tosiaan, tai tuolla kommenteissa, että onko se uudempi autokohta jo liikenteessä, mistä minä olen puhunut, vaan se on kuopattu se, onko meidän nyt loppaa, osukko kikkeä pyyhi, otan, niin kuopattu se Norjan auto, ei siihen ei saanut. No, minä tiedän, että se tykkäs salaisuus koko. Ei saa myyjää yhteyttä siihen, keltä se oli tulossa se auto siihen yrittäjään. Mutta mitä teki, niin ei se ei vastannut viesteihin eikä mitään, niin se unneutettiin sitten se koko homma. Ja helmikuulla pitäisi tulla tehas 660.
niin sinne asti sitä tällä tämän kanssa tuota aistellaan. Pelittelis vain. Kyllä tällä aijia eikä sen puolen tuota. Hyvä auto tämä on. Se kerkeää mennä pitkästi yli 900,000, niin alkaa tietenkin olla niitä kaiken maailman kujeja. Saakeli kun purree elukat. Elukat purree kippästi käsivarissa. Siellä on tuolla, minä en tiedä, näkyykö se tuossa kamerassa? Kellaset nuo sähköputken kiinnikkeet tuolla putket. Sinne nippusitteitä ilmestynyt noin 57 kappaletta. Minä vetelin sen optilinkin tuota kaapelin sinne. Onneva tuon mikrofoni vähän eri kohtaan, kun se tuota kippaa tuonne. Niin. Niin semmonen oli uudemman kaanien kanssa, mitä mainosti. Hyvä autokatsas ollut, kun sen osa saanut myyjän kiinni. Tiedän mikä, eikö sillä ollut sitten rahan tarvis, kun se ei kerran halunnut tuot olla yhteyksissä. En tiedä, ei ole tuota. Minun omia spekulaatio. No, miten se tuo? Meillä on rajun näköisiä tukkeja. Nämä on. Menee äkkiä mustaksi nämä. Tämä on tuota yhtiö omia ostoja, niin ne sahailee niitä tuota sitten. Sahalle, niin ei ole niin määrässä, että onko siinä vähän sinistä ja muuta. Tuoreitahan nämä on. Minä en tiedä milloin nämä on alkanut hakkaamaan nämä, mutta tuota. Ne vaan menee niin pirun äkkiä näillä tämmöisillä kosteilla kellillä siniseksi nuo puut. Ja tuota valakosta homettahan sitä on sitten joka paikassa. No, mennäänkö ne vähän liian takaa laittamaan tuota. Niin, eikö eihän tänne tietä ollut tuolla. Eihän näitä oo tuota saanut edes ulos täältä. Tää on se tie ollut vaan, se ei ollut ajokunto. Raskaita on puhuttu. No. Siinäkin 1400 kiloa. Annan ne tuolla pohjalla tietenkin aina. Aina tuota
painaa vempiä, kun nämä on ihan mustia. Märkiä, ihan veti märkiä nämä puut. Ei näitä näkyykö kamerassa, mutta tuota... Ryistää kouraa, niin vesi lentää tuota piriskahteli. No, mikä siellä on alla, kun ei. Joo, ei ole tullut hirveästi vastailtoa nyt lomaa aikana, mitä sinne on tullut niihin kommentteihin. Pitää melkein katsella, mitä siellä on, jos siellä on semmoista tuleen palaavaa aihetta, niin ottaa jollain videolla. Olen minä lukenut kaikki, mitä sinne on tullut. Että se on positiivista, ei yhtään niin negatiivista ole tullut vielä. Ja kiitelty on paljon näistä videoista. Että pitää sen aina vielä tässä ne kymysykset läpi ja kysymykset, kommentit eihän ne mitään kysymyksiä ole. Tää on sillä kysymyksiä, kommentit käy kahtaa läpi. Paljonko se oli? 18 tonnia taisi olla se nippu, minkä minä veisin. Tien laitaan. No. Vaatti vaan, ei oo tuota. No. Kuulosuoja oli peltarin päässä. Kettä oot tuota tuttua nyt iltavuorossa. Kenen kanssa höpöytä. On siinä nyt varmasti, että minä menin tuohon autoon sen verran reilusti, että se on varmaan rataas pitää. Sen verran, että rataas pitää varmasti noissa liejukko kohissa tuolla. Anna mä tuosta tommoseen tassauspuita. Tassauspuita, niin saa tuota ketingit siihen sillä kivasti. No joo, minäpä lähden tuota lasettelemaan tuonne tien laittaa. Katellaanpa seuraavalla kuormalla sitten, kun minä pääsen tuonne kuitulanssiin eri savoita.
Thank you.
Thank you.
Semmonen oli se kuormanpurku, joo. Vähän työlästuu. Laitetaan purkkaa, kun se tuota pitää urkkimalla tuonne auton kohdalle lähteä puoli kuormaa. Pankkoja en ajanut. Sen verran tein ilmassa raakunnut. Siirtotangon päät tullut. Liukutankoja. Liukutankoja. Pankon siirto. Rauvat ei rootu tuolla tyhjän päällä. Tästä on 12 kilometriä on suuria radalla. No, nää palkharppaan kahvit. Vähän lavettelen.
tää oltas nyt tota... Kuitu Savolta. Katotaan tota nämä... pelit ja vehkeet, että nämä on sinne päin. Eikä siitä jonkun selvän saa. Jonkun selvän saa, joo. Tässä ei näkyy leimoja ollut tällä kohtaa, oliko siinä jossain tuossa. Joutuuko ottamaan eri pinosta tuota numeropuita. On siinä kyllä tuo väripurkki, joskin siinä värimerkkaus annettu. Tuossa. Mennään pelto orittuu oven kahvaan. No joo, sepä tämä joutaa nyt sammuttaa tämä puhelin. Vaakausta antaa pitää ja taarausta. No nyt. No näin jää mulla sanomatta tuota, niin minä viime viikolla tuota vaihtelin. No LS-suodatin sen jää vielä vaihtamatta, mutta muut minä vaihoin ja signaalilinjan käytin auki tuolta pumpun päästä ja pukkasin puhtaat öljyt tuolta signaalilinjiin ja jaa, mitä minä muuta tein. Telineen pultit kiristin ja muuta, niin tämä on kuin uusi vinssi nyt. Tää tällä lastaa. Huonommastakin pinosta on sen verran tuota jäsäkkä ja tarkka. Tuossa oli vähän semmonen kinkki, niin tämä on niinku vanha tuota kylätien pohja, tämä asfalttitien pohja, tämä on asfaltilla minä on niinku tässä vanha tuota tie, niin vähän kinkkinen kääntöpaikka tuossa siinä on. Silta purettu pois ja siihen on pantu puomi sitten eteen ja joutuu tuota joutuu tuota aika tarkoin siinä peruuttelemaan, vai hyvästi siinä käänti mennessä koukkasi. Omalle puolelle saa kuitenkin peruuttaa, niin koukkasi vaan mennessä tuota tarpeeksi reilusti. Niin. Se kärry meni mahdollisimman syvälle sinne pistolle. Eihän se ollut kopa kiittaa sinne. Meinasin lipsahtaa keula ojaan vain, niin tota koukkasin sieltä pistolta niinku ulos. Niin pikkusen liian reunaa otin keulalla, niin se oli... Enkä kahtanut eteenpäin, kun annan mennä vai peiliin katon minä, että miten se tota häntä asettui. Niin kahtanut, siinähän oli sammalta vaan mitä oli ollut siinä vanha asfaltin päällä, niin pirun sehän lähti keollaan vetämään ojaa, niin piti pakitella vähän takaisin päin, että tuota saapi keolan pois sieltä laijalta, vaikka ei niinku pulssi kohonnut ollenkaan siinä vaiheessa. Mikään on puuta. Ne on aika painavia nämä puut. Näitä ei tarvi. Ainakin mitä edellinen, millä minä vain. No maanantaina on se tuo tuurinvaihto on täältä kuormalla. Ei ainakaan sillä ollut hirveän paksusti.
se on lähellä maata, että se ei lähde kuutio kuntaa matka. Niin, ja ylettimen ketjuta minä kiristelin kans tosiaan. Joo. Ne oli no... Mitkä on ne säätärikat tuossa huomin päällä, niin... Siitä oli muutamia murentunut, niin minä laitan uudet siihen, nuo rikat. Että se alkaa joustamaan kunnolla. Sehän ne on, jos ne on poikki... Tai murtuneita ne rikaat, niin sillähän ne on minun viereen mukaani kuolleutuneita ne. Ja ne on mennyt suoraksi, ne on vääntynyt yli silloin. Yli kun nää pannaan nää on semmosia kuperan mallisia kuperia rikkoja, niin nää pannaan sillä vuoropäin, että se tulee semmonen kuppimainen homma siihen. Miten sen sanoo? Sanoo ilman näyttämistä. Siinä aika vielä teipissä asti, niin on 11 tonnia puita kyyssä. Painella noita pitkällä osaa noista. Ei ota oveen kiinni. Eihän tätä nää tämmöisessä synkkyydessä mitta tuommoista ikkunan läpi. Joo, se meni sillä tukkikuormalla se ulostulo, niin voi sanoa, että melkein niinkö Strömsössä. Tai se niinkö meni niinkö Strömsössä. Niin, ei siinä ollut mitään. Tarpeeksi kun vain kierrätti keulalla, niin ei se ollut kuin ajeilla. En minä sitä kuvannut, kun minä soitin tuota se kuskille takaisin, että se ei kerkeä nukkumaan alako olla jo ilta niin myöhemmin. Niin. Anno sitten vähän vinkkejä, että miten menetellään. Kyllä sieltä niinku kahdella nivulla saa. Sitten siinä nyt mahtaa olla. Mahtaa olla jo ihan tarpeeksi. Melko lyhyviä on tuossa mennä kaanen. Sattuu panko. Sattuuhan ne on niitä apupankkoja tuossa. Sen verran monet. Joku puu ees on. Pannaanpa siitä semmonen laveri, katsotaanpa tuonne. Kaikki varmasti tuo se ei oo minkään kohdettu se apupankon päällä, vaan pannaan sitä taimasta, se on myös tuolla taiman pankon päällä. Että kyllä aukasta tuo takaikkuna tuolta, että jos se vähän tuulee henki kävis mökin läpi, on noita
mä käärään siihen niin mahdotonet. Ei hoksanut ottaa hallilta, niitä mahtaa hallilla vielä meillä olla niitä. Tupakisytyttä ja niitä tuulettimiä, että olisi saanut tuohon vaakan jalakalla, että sillä lipsillä kiinni, että se puhaltaa tuota ilmaa, niin ne ei hyöki silmille. Mä kääräisin. No, miten se nyt on? Jäin niinkö ilmaa. Täältä ei tarvitse hirveästi asetella tämäkin. Saavi painot ihan kohtuun. Tänne mahtaa siirtää tuon tohlille pinolle. Tässä ei tainnut olla leimoja tässä pinossa. Joko minä sen painan? En minä painan. Tuolla oli yksi seiväs pitkällä, tuossa oli jopa vähän. Oho! Kuormurin kylykki. Eikä oikein kehtää pakittaa kattoneet toiseen vähän pinnalta, sieltä alkaa tekemään kuormaa, kun se tuota... Se on tuo koneen miehen pakettiauto tuossa. Siinä ei tarvitse kuin yksi tuota... virhe sattua, niin se on... rellussa tuota lommu. Täältä sieltä tulla eilempänä tuonne vaijaan, niin siellä on kahdessa pinossa näkyy olevan vanhoja pohjia, mitä on, ne on vissiin tämän päivän aikana tänne siirtynyt, kun se oli tuota aikaisemmin eli lastaa sielläkin ja tulla eteenpänä. Kuorman verran oli sullia vielä siellä. Ottaa sieltä, kun ne on numeropuita siellä. Osa on painavia ja osa on kevyitä kourallisia. Melko vaihtelevaa on. Tämä on just semmoista mehtä, että vaaka pitää olla kunnossa. Sekin on nyt asiassa kunnossa. Se oli tuota kesäloman aikaan johtaja laittanut siihen uuden tuo anturi. Se oli erilainen se anturi, mitä se on alkuperäinen tässä. Niin, sehän on. Meillä oli hallilla ja se oli jo aikaisemmin niin silloin. Sanoi, että ei pelaa tuo vaaka, niin se sillä oli jo tuolla, vaan se oli nyt kesällä laittanut sen lomaa aikana tuota kokkeilun, niin sehän kävi suoraan siihen. En muista, onkohan se kenen tekemä se nyt se Danfossi, se taisi olla se. Perkelein mäkään. Niin, Danfossi se taisi olla se, mikä siinä oli, se muovirunkonen. Niin. Vaan. Tämä se on tuota metallirunkonen tämä anturi, niin jospa se kestäisi vähän paremmin.
silloin meillä tuolla massatehtaalla niin tuota vähän materiaalipulaa, kun tässä saadaan tuota havupuittua mahdollisimman paljon. Se oli tarkoitettu vissiin, katsotaan lukkoon. Saisiko sen katkaistua mihin? Niin tuota, alun pitää vissiin oli, että se koko ensi viikon olisi ollut seisokki ja ajokielto, mutta se tuota, siitä tuli sähköposti, että se tuota omalla porulla niin saavi ajaa tuota tehtaaseen tai kentälle puita. Niin. Ihan hyvä sikäli. Ei sillä kyllä paljon ollut, kun maanantaina kävin. Siinä ei ollut kolme semmoista, no niin, sen korkusta, mitä Svetrukilla tehdään. Ja kolme pinnaa oli ja mitä ne on pitkä. Onko ne ihan sattaa, enemmän 100 metriä pitkiä ollut se pinoa aina, niin siinä ei hirveästi ole. Hirveästi ole puuta. Niin, ja sinnehän oli tullut tuota uusi tuota purkukone tehtaalle, joo. Ihan tuli teräs V-trukki on. Sen verran oli niin kesälomaa aikana uutuutta sinne tullut. Kauhea kun polttia sit syö. Siinähän alkas olla. Mennään vielä kourallinen tuohon sivistellä. Saavi tuota 19 tonnia, no ei se ihan 100 jää vai. No. Saattaa olla, että minä väärin sen yhden kourallisen, mutta senpä näen minä kyllä siirrän tuohon. Onko se tuota, täkö siihen vielä? Annaan nyt, että se on se 19 tonninen. Sataa nyt, se meni satasella yli. Saapi pyöreäksi tämän nipun päälle, että se olisi niin sanotusti tuota liikenneturvallinen. Noin, minä nostan ketjut yli tuolla seuraavalla pinolla, kun se on matala pinoosi. Auto, niitä on hallilla koukkuja, mitä laittaa melkein tähän autoon, niin ei tarvitsisi tuota. Maasta nostella noita koukkuloisia. Ja kun kettinkejä. Oliko nohpa matalaksi puomi, niin ei tuota tummi. Jos sattuu olemaan, että siinä oli lankoja tuossa. Mä jätän tuon kameran tuuhun, se saattaa tuota ääni alkaa pätkimään. Hilipasen tuonne tuon autto. Oliko tässä leimasin vehket? Ei siinä ollut, kun siinä oli vaan värimerkkausainetta oli. Ui! Anna mä tuon ketiinkin tuohon. Ei panna vielä kiristäjää päälle.
kauhea kun loimottaa tuossa. Työvalo sili. Nyt se saattaa alkaa pätkimään tuo ääni. Valoa kansalle, joka pimeydessä vaeltaa. Äkkiä se vaan alkaa tummenemaan nämä yöt. Siitä ei oo. Siitä ei montaa viikkoa ole taaksepäin, kun aurinko vielä paistaa. Joko se on? Ja sitä tähden aijaa, kun perse on ilmassa. Missä se oli se sullipino tuossa? Täällähän nuerata hurumikki. Siihen tapahtuu. Ui kao! Parkit päälle. Eikö kyllähän minä taasin kahteen kertaan muuten vaaka tässä, kun 17,6 tonnia näyttää tuota. 17. Niin. 17,6 tonnia näytti tuo. Tuo. Elikkä minä sen laitoin sen ison kauhallisen niin kahteen kertaan tuohon nosturin vaakkaan. Se oli joku 1300 oli. 1300 oli se. Se kourallinen. Sen verran muistaa aina kahta vaakkaa, että minkä painoisia ne on nuo kourolliset, kun. Justiinsa tuon takia, että jos se sattuu, että tulee joku painallusvirhe. Siitä ilman vaakaamista 850 ja sitten siitä semmonen 300 suunnilleen. Tai ne vähän reilu 400. Kyllä siinä nyt on tuota niinkö vaaka näet. Melko kivasti on kyllä nuo välit, mutta antaa olla. Antaa olla. No ei se haittaa näillä puilla, kun se tässä näistä saavi kuitenkin. Saavi tuota maksun kaikista, mitä viepi, niin tuota. Tuo. Haittaa. Se on tuo. Tuota lyö vähän matalemmaksi. No sehän oli tietenkin, että se ei ollut tolopan takana. Onneksi kaatu niin tuon vauhilla, että se ei lähtenyt tuohon laitasuojan päälle.
Joo, se vähän nopeutui tuo tehtaalla käänti nytten. Kävin tuota sen mittakurssin, niin mittakurssi siellä netissä, niin se niin sitä ei tarvii jää oottelemaan sitä kuvasarjan hyväksyntää siellä, kun minä vaan painan sen napin, niin se vaan niin kuin minä lähetän tavallaan se sinne mittakeskukseen niin kuvat, ja ne sitten kahtoo ilmeisesti sen aikanaan, ja aikanaan kun kerkiävät, se vähän niin kuin jouvuttaa, se saattaa joskus niin tää saatat joutua huonolla tuurille 10 minuuttia odottamaan sitä, että ne alkaa mittaamaan sitä kuormaa. Niin semmoisi sitä varten se niinku onni tuota se homma, että ne se jouduttaa sitä mittaushommaa. Ei tarvi tuota odotella tehtaalla tuota mitassa autojen. Missä niitä oli niitä leimoja? Tuossahan niitä on, minä, että ne ei ainakaan unohtu. Siinä on heti monta leimoa. Saataisiko se tuu pyöräätetty, että se menee tolopalla. Paljon kyllä ötököitä, voi herranen aah. No työvalojen eessäkin tossa. Ihme, kun ei pimeene koko maailma, kun niitä on niin paljon. Mä siitä sillä vähän niinku koettelemalla, että ei lähde kaikki kuntat matkaan. Kaskinen takatyviisi. Takatyviisiä tuossa. Saavi nousemaan tuon laijan. Ja kokkelen nämä saahan tuohon keskelle, kun se on. Kehtaa kovin möykyttää. Vääntyy.
joskus rajun näköistä, kun kahtonut sivusta seuranneena, kun poikittaa käänit tämän täyskoiran koura tuossa nipun päälle ja sillä paukutetaan. On hurjan näköistä touhu. Lätsä ei tullut päähän. Tuntuu, että nuo kairaa päästä läpi nuo eluka. Laitan näilläkin niitä tukkikuormaa, kun silloin tein sillä metässä. Niin mulla on silloin, katon kyllä pitkällä puutyyn, että mä vähän tuota eteenpäin. Niin otan nikku takaa nikkuunkin. Siellä panin tuota sääskimyrkkyä. Niin siellä ne ei niinkään tullut kimppua. Minä en tiedä, onko sitä hieronnut käsillä ja niin paljon, että se on tuota lähtenyt tuota pois. Jalakoihin minä kyllä laitan reilusti, niin sinnehän nuo ei nyt oikein ole innostunut enemmän. Tuolla tuo keskellä tuo takalaita on alla. Miten se saavi pelastettua sit? No. Olisiko sinne semmosia takatyöllisiä kourallisia? Tuossahan on vähän sen näköistä. Ainakin sehän näyttää tietysti ihan erillä, kun otat kouraa. Mä luulen, että vähän ennen kuin kouraa aukaisen, niin vettää taitolla ihteenpäin, että se painaa tuota nippua niin kuin etulajista vähän. Sillä onhan se taso. Mä en tiedä, ymmärsikö sitä kukko, minä sanon, minäpä näytän. Että en nyt aukaisen sitä kouraa, mutta painautin, niin tässä vähän niin kuin taitolla vettää ihteenpäin näin. Niin sillä on se painaa etulajasta tuota nippua alemmas. Asettuu nuo puut aika sillä mukava. Otetaan me tuolta nuo pohjapuut, että niitä ei tarvi alkaa sitten niin kuin omanaan nostelemaan. Kauhea kun on oksi. Pitäkö ne ottaa poistusta? Niin, tietenkin se liukuu sitten eri puu tuonne, että yritti työntää sisään sisempään. Nämä on sitten keveämpi kuin silloin maanantaina ne puut. Eikä sillä ollut näin paljon. Se tuli silloin vaihalle. Pitääkö tuo käydä kahtomassa? Tässä ei kuitenkaan mitään 80 tonnia ala painaa.
Ei se kyllä nyt näytä, se on mikä 35 tai se on 42 tonnia tuo kärry. Minäkään kahtomassa, mulla on aika niin vaivaama. Kourma paino. Ja 35 ja 700 näyttää vauhka. Kui se on hurjan näköinen. Pannaanpa siihen semmoinen. Pikku kevyt. Noin. Sepä saavi olla semmosen. Siinä on vähän oksia. Otetaanpa niitäkin pois. Jääkö siihen joku oksan? Joku kuusi siinä on tuossa. Sehän meni siihen. Siellä on vieläkin noita pohjapuita, mitä minä yhden kerran olin siivoamassa. Oh. Nipistysotteella sieltä pois. Sieltä koukkumatka. Sepä on aika lailla siinä. Autossa oli painavia nuo puu. Herranen aika, 14 tonnia tuonne vajaa. Niin. No niin, sepä oli siinä se kuormanteko. Minä sammuttelin tuon kameran, kun ei mulla ostaa sitä hikipantaa. Niin. Kiitoksia tämänkertaisesta. Kylläpä niitä alkaa taas tulla tuota. Alkaa taas tulla näitä rainoja. Kun. Pääsi tähän syyskauelle. Nyt se alkaa kiivaa aika tietenkin, kun sahat on tyhjänä. Niin, se alkaa se tukkiralli tietenkin. No joo, semmonen. Ei varmaan näy, mutta minä nostan kättä.